Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Tervetuloa Opifestivaalin Helsingissä. Järjestämme tämän festivaali Suomessa, koska suomalaisten mielestä oppiminen on niin tärkeää. Tärkeää. Suomalaisten mielestä oppiminen on tärkeää. Aivan. Kiinnostaako makaaminen kansainvälisten huippuasiantuntijoiden kanssa? Kiinnostaako tapaaminen? Tapaaminen, ei makaaminen. Festivaali on vuoden tärkeimpiä ja ainutlaatuisimpia tilaisuuksia suomalaisille opettajille tutustua uusimpiin kansainvälisiin ajatuksiin ja radikaalimpiin toimijoihin. Korkeatasoisen festivaali teemoja ovat muun muassa pilet, meikki ja huokailu. Ne ovat pelit, leikki ja muotoilu. Aivan. Festivaali on juuri sinua varten, jos kulutus on intohimosi. Ei kulutus, vaan koulutus. Tule Opifestivaali, sillä oppiminen on tosi tuskaa. Oppiminen on tosi hauskaa. Niin, tosi tuskaa. Ei vaan hauskaa. Tuskaa. Hauskaa. Tuskaa. Oppiminen ei ole yhtään hauskaa.